Hei! Mulla on tämmönen kesämökin remonttiprojekti menossa. Mulla on 50-luvulta peräisin oleva tollanen pieni lautamökki, mitä vähän laajennan ja halusin uusia myös katon. Kymppikatolta mä sain asiantuntija-apua. Tehdään uusi tiilikatto, viedään entinen pois ja uusi tilalle ja samalla uusitaan rakenteita. Ja mä ajattelin, että mitenkä iso ja pitkäkestoinen projekti se oikeastaan on, mutta kun ammattilaiset oli työssä, niin kaikki tapahtui hyvin nopeasti ja järjestelmällisesti. Vanha purettiin ja tarkistettiin rakenteet, sitten ruodelautus päälle, aluskatteet ja uudet tiilet ladottiin. Ja asianmukaiset telineet oli ja työturvallisuus oli hoidettu. Sitten kun tiilet oli paikallaan, niin sitten otsalaudat, rännit, vesikourut, piipunpelitykset, kattotikkaat, kaikki tykötarpeet. Kyllä kaikki tapahtui nopeasti ja tehokkaan oloisesti. Olen kyllä tyytyväinen. Voin suositella.